Meidän seuraava oppimisverkostotapaaminen, tähän kolmas tätä meidän sarjaa, niin on 4.4. ja se pidetään nyt Paasitornissa, eli ei enää täällä THL:ssä. Ja siitä laitoin jo yhteyshenkilöille ja muutosagenteille maakuntiin perjantaina viestiä. Voitte siellä omissa verkostoissanne sitä vielä levittää ja laitan tuonne lähiaikoina tuonne THL:n tapahtumakalenteriin siitä myös tiedon. Ja sinne olisi sitten jo vähän aikaisempi ilmoittautuminen. Ei sillä ilmoittautumisella muuten niin kamalan väliä, mutta noiden tarjoilujen takia saadaan sitten ja tilojen takia oikein kokoiset paikat meille. Ja koska meillä on taas videostriimaus suorana tuonne nettiin menossa, niin käytetään näitä mikrofoneja mielellään kaikenlaisiin kommentteihinkin ja kysymyksiin. Täällä on näitä ja sitten on noita, voi asentaa mitä haluaa nyt sit puhujat käyttää, niin on näitä toisiakin korviin laitettavia. Ja sitten meidän kevään viimeinen oppimisverkostopäivä on Lapepäivien yhteydessä. Lapepäivät on kaksipäiväiset silloin tuolla toukokuun lopussa 29.–30.5. Ja sillä jälkimmäisenä päivänä niin on näitä eri sisältöisiä ikään kuin työpajoja, että silloin tulee myös muihin Lape-hankkeen osa-alueisiin työpajoja, ettei pelkästään tätä meidän lapsiystävällistä kunta- ja maakuntaoppimisverkostoa. Mutta siitäkin te saatte sitten niistä Lape-päivistä kyllä informaatiota. Joo, laitan tästä vielä osallistujaliston kiertämään. Tervetuloa Esa, voit tulla.